aloitettaisiin tuosta edellisestä albumista, eli Orosta, että se tuli ulos vähän kummallisena vuonna 2020, niin miten toi korona vaikutti tuohon levyyn ja bändiin? Jaha, helvetin paljon. Niin, se on hyvä kysymys. Levyyn ei välttämättä niinkään, mutta kaikenhan se kusi, mitä sen jälkeen olisi ollut tarkoitus tehdä, siis sillä tavalla, että levyhän valmisteltiin kyllä silleen niin kuin kaikessa rauhassa ja huolellisesti, tai niin huolellisesti kuin me nyt ylipäänsä voidaan, mutta sitten niin kuin, sit se julkaisuhan osui just siihen väliin, mihin osui, ja sitten olisi ollut tulos iso kevät ja kesä, ja kyllä se, isoja keikkoja meni sivusuun, ja kyllä tässä on nieleskelty niiden kanssa. Että. No, mitä meillä olisi ollut siihen perjantai-ilta 1 tunnin slotti tuskassa? Niin. Kello 9-10, eli siinä oli rakennettu semmoinen helvetin iso show, ja oli niin tiukas kunnossa kuin varmaan ollut, vaikka no nyt ollaan treenannut aika paljon, mutta siitä se meni pois, ja sen jälkeen on kyllä ollut vähän nihke fiilis. Joo, se on yksi mikä meni mönkään, mutta mikä siinä niin. Sitten, mä tiedän. Kaikki löysä tapahtuu samaan. Niin. Niin. Millaisia ajatuksia sit lähditte tekemään uutta materiaalia kolmatta levyä varten? Niin, mä luulen, että se lähti just, ehkä se voisi sanoa silleen, että se tietyllä tavalla siinä mentiin vähän niin kuin, kyllähän sitä niin kuin korona-aikana valmisteltiin sitä levyä, että se näkyy ehkä tässä tulevassa materiaalissa silleen tietyllä tavalla, että välillä kyllä täytyy myöntää, että meininki on ollut vähän alakuloinen jopa, ja se on ehkä tullut siinä läpi sillä tavalla, ja on ollut tahmasta, monella on ollut ihmiset on käsitellyt sitä aikaa eri tavoin, ja se on monilla niin kuin hidastanut elämänrytmiä ylipäänsä, ja ryhtyminen on tullut monelle tosi vaikeaksi, ja tälleen näin, että kyllä se näki siinä kirjoitus ja treenaamisen niin kuin aikana kyllä ihan selkeästi. Mutta en tiedä. Niin. Mä en tiedä, miten te kirjoitan. Mä oon saa biisit valmiina, ja sit mä oon kirjoitanut jotain, sit lähtee huutamaan, kun musikaalinen kohta mä en hirveästi osaa yhtään. Joo. Yksi iso juttu, mikä vaikutti näihin biiseihin, oli tietysti se, että mehän ollaan tässä kohtaa perustajajäsenemme. Severi jätti yhtyeen tuossa, milloin se oli? Puolitoista vuotta sitten jouluna. Vedettiin vikat keikat Severin kanssa, ja sitten etsittiin ja löydettiin ja rekrytoitiin uusi kitaristi Arttu Hurme, joka tuli mukaan remmiin ja otti sitten kyllä todella vaikuttavasti ja niin kuin hyvin roolia kirjoitushommassa siinä mielessä, että tosi paljon toi Arttu pöytää heti niin kuin uudessa materiaalissa. Niin, oliko se toka treenit, oli 3 biisit valmiit, tämä on melkein semmoinen. Tässä mulla oli pari ideaa tässä nyt, ja sä oot tehnyt kokonainen biisi ja rummut ja kaikki valmiit. Joo, hänellä on kotistudiosysteemit ja demotusvalmius, ja tavallaan niin kuin meidän rumpali Aapo tunsi Artun vanhasta bändistä ja sanoi vaan, että tällainen hän on, että se niin kuin alkaa, että kun se luova tulppa lähti pois, niin sitten sieltä alkoi vaan vuotaa materiaalia oikeastaan sillä tavalla ulos, ja meidän onneksemme se on myös hyvää se materiaali, että me ollaan kyllä niin kuin siinä mielessä niin kuin nyt aika hyvässä paikassa. Missä vaiheessa toi kolmas levy on, ja onko sille nimeä jo, että toi Dispute-sinkkuhan on tullut jo ulos? Dispute-sinkku ja sitten Dom Andra, se cover-biisi tuli myös tässä viime viikko. Ja kyllä meillä on aika paljon biisejä valmis jo, mutta mä en tiedä, mitä kaikki mä saa sanoa. Kyllä me voidaan kertoa kaikki. Meillä on 5 biisiä ihan niin kuin silleen valmiina. Dom Andra tuli siihen nyt mukaan tämmöisenä vähän hetken oivalluksena nyt justiinsa. Tosiaan viime perjantain julkaistiin. Ja sitten meillä on raakileita, kourallinen sanotaan näin, että sieltä meidän pitää viimeistellä vielä sellainen 3, 4, 5 kappaletta. Katsotaan, mikä menee sitten lopullisesta siivilästä läpi ja mikä kuulostaa kaikkein parhaalta ja yhtenäisimmältä, että en mä sanoisi, että meillä on kiire varsinaisesti, ei me voida niin kuin kiiruhtaa tätä hommaa, kellään ei ole tässä niin kuin leipätyö kiinni sillä tavalla, että me saadaan kyllä niin kuin silleen rauhassa leipoa tätä meidän hommaa ja työstää. Ja sitten myös se hyvä, että ei ole kiire, sitten saa myös niin kuin vähän niin kuin ainakin mun prosessi siihen, kun kirjoitan lyriksi, mun pitäisi aina laulaa ne jotain 10 kertaa eka ja vähän miettiä, että meneekö nämä, onko tämä nyt vaan tyhmä kuulostaan, että se on se mahdollisuus, että saadaan just se, mitä itse haluaa siihen, ja saa kirjoita uudestaan ja uudestaan ja uudestaan.
Joo, ja sitten tavallaan siinä on semmoinen jännä lisä vielä, mikä niinku tulee aina, että kyllä niinku huomaa, että kun ollaan nyt sitten Oron biisejä ja vanhoja biisejä, kun niitä on soitettu vuosia nyt, niin nehän tietyllä tavalla kasvaa ja kehittyy myös live-tilanteessa sitten, että sitten huomaa, että tämän jutun, jos mä olisin treeniksellä treenannut, me oltaisiin soitettu yhdessä jotain juttuja tiiviimmin enemmän, niin me oltaisiin voitu kirjoittaa tämä biisi vielä valmiimmaksi. Siinä kohtaa tulee tietysti kysymys siitä vastaan, että milloin biisi on valmis, milloin me rajataan, että nyt me ollaan tässä ja nyt tämä on valmis ja nyt tämä nauhoitetaan tällaisena. Että se on sitten tietysti eri pohdinnan aihe, mutta en tiedä, keskinkertaisuuteen pyritään ja sitten sieltä tulee mitä tulee. Kertoisitko esimerkiksi tuohon Dispute-sinkkuun vähän taustoja, että sillähän kuulee myös Tuhoa kohti -bändi Helenaa? No mä voin aloittaa sen, siis riffipuolet, mä voin sen avata eka, siis se oli se biisin riffit lähti ihan sohvan kulmassa rämpyttelemällä ja siitä huomasin nopeasti, että on joku idea tässä hommassa ja demottelin sen ja sitten me vietiin, meidän normaali prosessi on yleensä semmoinen, että me viedään se sitten treenikselle, ainakin mun tapauksessa, koska mä en demottele sitten himassa koneella mitenkään hirveän perusteellisesti. Et mun raakileet sitten tehdään niin kun pienemmällä porukalla ehkä treeniksellä valmiiksi. Sitten me saatiin siitä Aapon kanssa varmaan kahdestaan se aika pitkälle sovitettiin ja kirjoitettiin treeniksellä ja tehtiin sitten semmoinen kännykkädemo. Ja sen pohjalta rakennettiin sitten loppu ja sitten sit tuli Erikin vuoro kirjoittaa lyriikat ja joo, mulla on aina vähän semmoinen kummallinen prosessi, että pitäisi kuunnella se biisi aika monia kertaa ennen kuin saada lyriksi kiinni siihen, mutta vähän niin kuin on pitkässä aika miettinyt, tämä just nimi Dispute, niin kuin, että se on sopiva, ja sitten mä mietin, että minkälainen dispute, no todellakin natsien vastaan, että se on ihan täydellinen antifa-biisi, ja se oli aika sopiva niin näissä viime vuosien mukaan, niin kuin, että nyt tulee tämä, ja sitten haluaisin vielä siihen kohti tuohon Helena mukaan, niin että hänen ääni on niin helvetin hyvä, että se sopii ihan täydellisesti siihen mukaan, ja hän oli aiheesta heti mukana. Joo, me jotenkin kyllä niin kuin näinä aikoina myös sen lisäksi, että niin kuin tämmöinen äärioikeistolaisuuden vastustaminen, antifasismi on totta kai niin kuin se on ainoa oikea tapa toimia, mutta lisäksi me halutaan tietysti niin kuin tuoda esiin myös jotain muuta kulmaa tähän niin kuin ajoittain vähän kulahtaneeseen skeneen sillä tavalla, että me voidaan ottaa muutakin kuin ihan siis hetero-osaston miehiä. Vaikka me ollaan miesbändi ja näin, niin me koettiin, että me halutaan tuoda ihan tietoisesti myös esiin tätä puolta. Ja sitten siinä on sen lisäksi tosiaan se, mitä Erik sanoi, eli sehän on ihan niin kuin se Helenan toimitus siinä oli suorastaan mykistävä. Että kyllä se teki sen biisin mun mielestä valmiiksi, että se raivo, mikä siihen saadaan silloin ladattua niin, ja selkeä tunnelataus jotenkin, niin se välittyy kyllä mun mielestä. Kyllä mä näen biisiä nyt, kun mä mietin asiaa, kyllä mä oon pitkä aika ollut tämä teksti valmiis, mutta aina sitten kun saadaan biisit, niin sitten ne on niin kuin 70% valmiis ja sitten vaan laitetaan oikeat osat oikea paikka ja testaa, että milloin, mitä sopii ja mitä pitäisi vaihtaa. Joo, avasittekin hyvin biisin kirjoitusta, mutta onko teillä jotkut asiat muuttunut paljon tuossa koronan jälkeen biisin kirjoittamisessa tai nauhoittelussa? En tiedä, paljon jotenkin nopeampi toiminta nyt niin kuin, että yhtäkin tulee biisejä vaan. Niin, ehkä se oli just se, että tavallaan niin kuin kyllä se oli se tavallaan, mitä mä tuossa vähän avasinkin, että oli se koronan jälkeinen, korona-aikainen niin kuin takkunen ja tosi tahmanen tekeminen, niin siihen saatiin kyllä, niin kuin, se osaltaan menee ehkä miehistönvaihduksen piikkiin sillä tavalla, että saatiin kyllä niin kuin semmoista jotain raikasta uutta kulmaa ja tekemisen meininkiä siihen sitä kautta. Että se ehkä tulee silleen just, että sit kun niitä biisejä tulee, niin sit niitä vaan tulee, että ei se niin kuin, en mä tiedä, itsellä mä voin sanoa, että mulla vaikuttaa siihen, miten paljon mulla on aikaa kuunnella uutta musiikkia ja musiikki ylipäänsä, että mä poimin mun vaikutteet siitä musiikista, mitä mä kuuntelen, niin kuin vuotaa ihan suoraan siihen, mitä mä silleen kirjoitan. Ja voisin kuvitella, että esimerkiksi Artulla on aika lailla sama juttu. Samuli tuo jonkun verran riffejä biisejä siellä täällä, mutta hänellä on tietyllä tavalla ehkä enemmän kokonaisuudet sitten jotenkin silleen hallussa. Että osallistutaan, me kaikki sovitetaan siis sillä tavalla, että meillä on kyllä aika sellainen niin kuin ehkä vähän jopa yltiödemokraattinen niin kuin tapa kirjoittaa musiikkia silleen, että se ei aina ole kaikkein tehokkainta, mutta kyllä me sitten varmistutaan ainakin siitä, että sitten kaikki allekirjoittaa sen viestin, mitä me silloin niin kuin lähetetään sillä kamalla. Teillä on, tai olette
somessa aika mielenkiintoisesti avannutkin jotain musaa, mutta millaisista palikoista Mörketin musa muodostuu, tai miten omin sanoin niin kuin kuvailisitte teidän musaa? No, musiikillisesti siis, miten mä sitä kuvailisin? Me ollaan ehkä lähetty aikoinaan silloin, kun Severi ja Samuli ja meidän edellinen rumpali Lauri perusti niin kuin bändiä tai piti ensimmäisiä treenejä, niin siellä on ollut mun mielestä ihan sellaisina selkeänä vaikutteina semmoinen niin kuin joku, siellä on se, ehkä ne black metallin juuret sillä tavalla, ne siellä jossain on, se ei ole niin kuin mitään suoraviivaisesti lainattua mistään toisen aallon blackystä tai folkeista tai mistään, se on niin kuin tippoja ehkä sieltä täältä, mikä sinne on vuotanut. Tietynlainen nyrjähtäneisyys siellä on aina myös ollut mun mielestä, niin kuin, siinä on jotain sellaista hirveän oululaista, ehkä mä en tiedä mistä se tulee, mutta niin, kuin, niin semmoinen semmoinen tietty nyrjähtäneisyys siinä kamassa kanssa, että sellaiset, niin kuin, tämä uuskama, mitä me ollaan kirjoitettu, on huomattavan paljon suoraviivaisempaa. Että siinä mielessä uudet tuulet puhaltaa kyllä, mutta kyllä, siinä, niin kuin, kyllä siellä silti on ne omat juttunsa, että kyllä jotenkin aina pitää melkein joka väliin tunkea joku vähän poikkeuksellisempi tahtilaji tai joku juttu tai joku koukku silleen. Sitten on ehkä sellainen tietty aatteellinen, se lyyrinen puoli on sitten kanssa oma juttunsa. Niin. Ja sitten kun mä itse myös, niin kun mä tulin mukaan tässä nyt, niin just ennen kuin Uuru oli puoli, niin me kaikki biisit oli valmiis, niin silloin mä tulin mukaan bändeihin ja teki se koko levy. Ja niin no, mun niin kun background on niin kun hardcore-punkkista ja grindcore, niin että siihen kyllä huomasi, että mulla on erilainen tahti, missä lauletaan. Niin kuin meillä on ennenkin ollut keikkoja paljon. No, viime bändi Mörketin ja sitten meillä oli myös Nothing More Tyyt ja Jannen Gaffin kanssa kiertue, että me kuitenkin tiedä toiselta niin kuin eri bändeistä ennenkin. Ja niin kuin siihen on hyvä rytmi koko bändissä, mutta että sit laulaminen on ehkä enemmän semmoinen niin kuin, enemmän punkki nykyään, kun niin kuin oli aika syvästi black metalin vaikutteet ehkä ennenkin tai semmoista. Kyllä joo, siellä oli meidän edellisen laulajalla, Otolla oli omat kuvionsa, Otto oli hirveän laajalla musiikillisella taustalla tuli sille, että siellä meni kaikki jatsista post-rockin kautta, niin kuin, vaikka sun mihin noisen juttuihin ja tälleen, että sieltä, kyllä, sieltä tuli hirveän monipuolisesti kaiken näköistä. Mutta kyllä se niin kuin on, lyyriset teemat on mennyt suoraviivaisemmin ja niin kuin selkeästi ymmärrettävämpään suuntaan, vaikka kieli muuttuu ruotsiksi, kaikki ei ymmärrä, mutta se viesti on tullut hirveän selkeäksi kyllä sillä tavalla, että se on ehkä sellainen kiertely, kaartelu ja maalailu jäänyt tietyllä tavalla pois. Mä oon vähän helpompi mies. Niin, sitten taas toisaalta se, mitä jos mä kirjoitan sitten suomenkieliset lyriikat, niin sitten siellä saattaa olla ehkä enemmän sitten semmoista jotenkin just vielä vähän semmoista maisemointia mukana, mutta en tiedä. En mä tiedä, mitä sä kirjoitat, mä vaan laulun. Kuin myös. Me yritetään vähän aina kyselemään toisilta, mitä tämä tarkalleen tarkoittaa. Me ollaan joskus pohdittu, että onko tämä viesti semmoinen, mitä minä voin laulaa tai Erik voi laulaa, mitä me ollaan kirjoitettu ihan silleen, niin kuin, että kyllä se pitää käydä läpi kanssa. Joo, ja useasti me kysyä, että mitä tämä nyt tarkoittaa, että mä tiedän about, mitä mä laulan. Koska kyllä mä niin osa suomea, mutta ei ehkä ihan niin kuin 100%. Kyllä, kyllä. Joo, miten poliittinen bändi te olette? No, ollaan on vihan natseja, vihan rasismia, vihan homofobeja ja xenofobeja ja kaikki nämä perusaateet, mitä mun mielestä ihan normi ihminen tulee ihan pitäisi kai olla. Niin. Se on näinä aikoina tietysti silleen tietyllä tavalla vaikea kysymys. Mä en halua asemoida ainakaan henkilökohtaisesti meitä minnekään poliittiseen nelikenttään tai yhtään mihinkään. Me lauletaan niistä asioista ja me esitetään meidän musiikki ja sen teemat koskee niin kuin sellaisia aiheita, mitkä me koetaan oikeiksi tavoiksi ja miten me hahmotetaan tätä maailmaa ja todellisuutta ja yhteiskuntaa. Joku voi väittää, että se on aika punaista se viestintä siinä mielessä, mutta mä en koe, että me halutaan myöskään sulkea sit ketään ulkopuolelle sillä tavalla, että kyllä se pitää olla niin, että se musiikki on kyllä kaikkia varten sitten, ja sitten loppupeleissä kuitenkin sit se voi kääntää myös niin, että se mitä sä tavallaan itse kirjoitat ja mitä sä soitat, niin siinä vaiheessa kun sä päästät sen maailmalle, niin ei se ole enää sun käsissä sitten. Jengi voisi ihan niin kuin
mieti kaikki symbologiikka, mikä laulaa, ja se voi kääntää ihan toisen päin, jos haluaisi. Hmm. Vastuu on loppupeleissä aina sitten vielä kuulijalla silleen, että joku voi kääntää asiat ihan ympäri miten tota noin. Ja varmasti tekee. Niin, ja sitten me ollaan tavallaan vähän voimattomia siinä vaiheessa. Puhutaan hetki vähän visuaaleista, niin tämä uusin loppumyyty kirkon polttopaita puhuttelee moniakin, niin mistä nämä ideat sitten tulee? Oliko se Arttu taas, niin kuin, että haluaisi tehdä jotain vähän erilaista. Meillä on just niin kuin, tämä biisi ei ole tullut vielä, niin että se En Kyrka Brinna on yksi tämmöinen niin kuin, aika syvä aiheista niin kuin biisi, mitä on tulossa, mutta sitten me tuli se paita-idea ennen sitä, ja en halua tekemään ihan ne perus niin kuin palava kirkko mustavalkoinen paita. Että tämä idea myös tässä biisissä, niin kuin se menee vähän sen käsi kädessä, että niin kuin, että vähän vaikea mennä läpi tässä nyt ilman, että niin kuin on kuulunut se biisi, mutta että puhutaan kaikki näistä. Spoilatkaa vaan. Niin, kaikki näistä asioita, mitä nyt kaikki kirkkoja eri religions ympäri niin kuin maailmassa on tehty, ja mitä siitä ei vaan, jengi vaan antaa mennä, ja sitten ketä ei kiinnostaa, niin, ja sitten se on vähän semmoista niin kuin lastenleikki siinä, että niin kuin unohta nyt tämä asia, että ei tästä asiaa puhutaan, ja nyt kaikilla on värikäs paita, ja kysytään, että miksi yksi kirkko palaa. Mm. Niin, siitä biisin on finns det någon orsak varför en kyrka brinner? Månne det finns orsak varför en kyrka brinner? Eli, Minkä takia se niin, sitten palaa, niin. Mitä tykkö sitä ihmetellä? No sitten käydään läpi syitä siinä. Tuosta graafisuudesta sillä mielessä voi aloittaa ihan sieltä, että me ollaan tosiaan aina oltu kyllä niin kuin graafinen bändi, me halutaan silleen näyttäytyä semmoisena bändinä, että me tavallaan me ollaan uskottavia. Visuaalisuus on iso osa meidän liveä. Meillä on ollut hyvin harkittu tavallaan se myös se, niin kuin se graafinen imago. Kyllä nämä on, niin kuin, ne on viimeisen päälle mietitty juttuja, kaikki levyn kannet ja systeemit, promokuvat. Aina kun me saadaan, niin me otetaan meidän oma valohenkilö mukaan keikoille, että me saadaan ne keikat näyttämään siltä, että se on jotain muuta kuin jäykkä punainen valo siellä, ja sit koitetaan, niin kuin, koitetaan siinä sitten niin kuin näyttää joltain. Et se on tärkeä osa ollut meitä. Severi, Severi pyörittää omaa graafisen alan firmaansa, ja sitten kun ne tuli aikaisemmin, Musta Luonto ja Uru tuli, niin kuin, ne rakentui hirveästi hänen vahvan visionsa päälle, ja nythän kyllä sitten, kun on vaihtunut henkilökunta tässä näin, niin me ollaan nähty tämä myös mahdollisuutena niin kuin vähän piristää sitä sit tiettyyn suuntaan, ja onneksi me ollaan siinä mielessä tosiaan onnellisessa asemassa, että meillä on niin kuin kuvallisesti lahjakkaita ihmisiä, myös Arttu osaa tehdä juttuja koneella ja kuvata, ja Erik on taitava piirtäjä ja kuvittaja ihan toiselta ammatilta se tällä tavalla, niin se niin kuin me ollaan omavaraisia siinä mielessä, että me voidaan panostaa siihen tälleen ihan omasta takaa. Se on todella suuri vahvuus mun mielestä. Mun mielestä se pitäisi olla niin kuin ihan perus niin kuin mustavalkoinen paita tai sit jotain ihan erilaista. Siitä mä oon aina tehnyt kaikki bändeissä, missä mä oon ollut. Niin, no aina se on ollut aika erilaista tavaraa, mitä tulee. Tämä sopisi ihan helvetin hyvä kyllä, seuraava biiseistä. Kyllä. Ennen kuin on mitään biisejä julkaistukaan, koska ne piti olla jo ekat paidat painettuna, niin se menee, silloin se menee oikein. Ne. Tästä on joskus saatu vähän suolasta palautetta, mutta se on vaan hyvä. Ja. Se on vaan hyvä. Ennen kuin bändi on valmis, logo pitäisi olla. Juuri, niin? Ilman muuta. Edellisen levyn jälkimainingeissa kävi tosiaan vähän kylmät, niin miten te tällä hetkellä nyt suunnittelette tulevaa tämän kolmannen levyn suhteen? No, sävellyksellisesti me otetaan aika, me viimeistellään meidän materiaalia. Meillä on tässä muutamat verkot vesillä, sanotaanko näin, että kyllä me tässä kyllä mä luulen, että me päästään jaloillemme vielä tässä näin sillä tavalla, että ei sanotaan nyt näin, että ei välttämättä toivottavasti tarvii ihan kaikkea sitten itse hoitaa. Vaikka DIY-taustasta tullaan, minä ja Erik ja kaikki meistä oikeastaan tietyllä tavalla, niin kyllä se perheenisille ja ammattilaisille ja niin kuin ammatti-ihmisille ja hyvin niin kuin kiireisille ihmisille, kyllä se on helvetin työlästä siinä mielessä, että kaikki järjestää itse. Ja sitten taas toisaalta, kun aletaan puhua semmoisista ihan niin kuin korkeamman profiilin keikoista, niin valitettavasti se on niin, että jos sä itse laitat niin kuin sen omasta
gmail.comista sen, niin kuin, sen, tota, sen promokirjeen muutamalla lämpimällä sanalla saateltuna, niin aika usein siihen ei sit tule hirveästi vastauksia. Sitten kun siinä on, tota, sit, kun siinä on keikkomyyjän logo ja osoite, niin se, tota, silloin on tiettyä painoarvoa silloin enemmän. Että, ja meillä on ihan selkeästi tavoite niin kuin tehdä jotain muutakin kuin pelkkää pikkukeikkaa Helsingissä. Että me halutaan tehdä tästä niin iso juttu kuin mahdollista kuitenkin. Mutta kaikki DIY-keikat kyllä käy. Ilman muuta. Ja kyllä mitä räkäisempi skuatti, niin sitä mieluisimme. Jos saadaan jotain keitettyä makaronikrustipata, mä oon siinä. Se on mukana ollaan sillä tavalla. Mutta joo, levyyhtiö, tota, systeemit ja muut ja keikkamyynnit ja muut, ne on työn alla tässä näin, mutta tota, niistä ei hirveästi voi nyt tässä avata vielä, mutta verkot on vesillä ja toivottavasti me saadaan jostain vähän vetoapuja ja sitten loput tulee siitä, että meillä on helvetin hyvät biisit ja systeemit kasassa ja me tehdään sellainen tuote, mikä sitten oikeasti. Joo. Ja kyllä sitten kun levy on valmis, mun mielestä tehdään joku pieni tuuri. Ilman muuta. Tavoite olisi päästä joskus vielä ulkomaan kiertueelle. Ja sitten se, mistä mä oon puhunut paljon, niin sitten mä koen, että niinku rock'n'roll-elämä on täynnä, kun mä voin laittaa Raideriin puhtaat valkoiset tennissukat ja ne toimitetaan. Sitten voi sanoa, että sitten on saavuttanut jotain. Kun on niin tärkeää, että tota keikkapaikka toimittaa sulle puhtaat sukat. Niin.